Okei, tällä videolla unboxataan tämmönen kuin Smart Store, tämmönen roskien lajitteluboksi. Katsotaan vähän minkä näköinen tää on. Tässä on tämmönen kansi. Näkyvillä. Täällä on kolme tämmöstä muoviämpäriä. Tässä on kahvatkin. Täällä on yksi tämmönen, missä on vielä kansi tähän, että varmaan niinku biojätteelle tarkoitettu. Suomessa tää on näköjään tehty ja 10 vuoden takuukin pitäisi olla. Ja nää on niinku 13 litraa jäteastioita ja tää koko juttu on 76 litraa. Ihan kätsyn näköinen ja otetaanpas tää bambujuttu. Sitä en kyllä tiedä, että tää bambutuski on Suomessa tehty, kun eihän bambua edes kasva Suomessa. Jos otetaan, miten tää kestää painoa. Hyvin ainakin kestää mun 80 kiloa painoa. Että kai se niinku istumiseenkin kestää sitten. Sella. Ainakin tässä boksissa mainitaan, että kestäisi 100 kiloa. Tää itse boksi. Silleen.